Muistan, kun luin internetistä sen pysäyttävän faktan, jota en vaan voinut olla tutkimatta. Siinä sanottiin, että jälkeen kuoleman on aikaa 7 minuuttia. Kun sydän lakkaa lyömästä ja ihminenkin syömästä, silloin silmien takana alkaa lyhyt elokuva, jonka tarinaa kertoo sinusta, minusta ja muistoista. En tahtois ajatella sitä vielä, mut kaurismäkeläinen tapa on mun tiellä. 7 minuuttia liian lyhyt hetki kertomaan, kuinka törmättiin melankolisella pallolla. Ja mehän sovittiin, et lähteä ei saa, ilman että toisen mukaan saa ottaa. Mut toivon, että kuunnellaan voi työ meidän biisejä ja selittää kaiken, vaikkei aina ollut iisiä. Loppuratkaisukin tajuttiin, et meillä oli aina kaikki siinä. Juonipaljastukset malttamaton, mieli tahtois kuulla, onko loppuun asti haaveileva, mutta suora. Muutinko Lontooseen itseäni etsimään, tulinko takaisin, koska tahdoin olla yhdessä. Rakensinko onneni niin kuin aina uhosin, ja samalla itseäni paljon tuhosin. Mut järki jättää pään, kun filminauhalla sut nään, mitä oikein teinkään, et samaan aikaan sain elää. En tahtois ajatella sitä vielä, kun tragediaa suuren yleisön on vaikea nielää. 7 minuuttia liian lyhyt hetki kertomaan, kuinka törmättiin melankolisella pallolla. Ja mehän sovittiin, et lähteä ei saa, ilman että toisen mukaan saa ottaa. Mut toivon, että kuunnellaan voi yhä meidän biisejä, ne selittää kaiken, vaikkei aina ollut iisiä. Loppuratkaisukin tajuttiin, et meillä oli aina kaikki siinä. Mistä minä mitään tiedän, mutta opin sen, et kaikki rakkaus, jota väärin osoitteisiin lähetin, tulee takaisin muodossa ihmisen, jonka kanssa tiedän.